Kuvataiteilijuus oli mulle lapsesta asti haave ja se oli sellainen tapa ylipäänsä olla, että mä rakastin tehdä kaikkea käsillä ja piirtää ja askarrella. Ja se oli sellainen haave, jota kohti niin kuin kulki koko aika eteenpäin. Ja toki siinä oli sitten semmoisia, että mä hain peruskoulun jälkeen kuvataidelukioon ja en päässyt ja siinä hetkeksi sit oli semmoinen, että onko tämä nyt sitten, niin kuin, että mitä tämä kertoo ja että mikä mun suunta on, mutta kuitenkin se oli koko aika se kuvataide mukana. Ja sitten lukion jälkeen niin päädyin opiskelemaan sitten Pekka Halosen akatemiaan ja Kuvataideakatemiaan sitten sen jälkeen. Ja joo, silleen aika niin kuin, koko aika sitä kohti kulkien. Pekka Halosen akatemiassa oli alkamassa semmoinen taidegrafiikan perusopinnot, opetusjakso ja musta tuntuu, että mä olin jotenkin ihan, että ei, että tää ei oo. Että mulle oli tosi tärkeää jotenkin semmoinen jo silloin koko ja tila, tai ehkä se fyysisyys, ja sitten mä yhdistin silloin taidegrafiikan semmoiseen tosi pieneen. Mutta sitten kun mä olin siellä tunnilla, niin sitten jotenkin mä tajusinkin yhtäkkiä, että vaikka mulla on se yksi taidegrafiikan laatta, mulla oli joku kuparisyövytys, ja sitten mä pystyinkin niinku tekemään kaikki maailman variaatiot. Mä pystyin kokeilemaan siitä samasta kuvasta kaikkia sävyvaihtoehtoja. Ja sitten musta tuntuikin silleen, että okei, että vaikka mulla on tämmöinen, että se laatta olikin vähän niin kuin semmoinen avain, joka avasi semmoisen niin kuin mahdollisuuksien maailman. Ja sitten oikeastaan tosi nopeasti, sit se oli semmoinen, niin kuin, se oli kyllä rakastuminen ja hurahtaminen, että sitten mä tein sitä sen Pekka Halosen akatemian niin kuin loppuajan ja sitten Kuvataideakatemiassa olin sen 6,5 vuotta niin siellä taidegrafiikan opetusalueella, että se vei sydämen. Tällä hetkellä mun työskentelyssä taidegrafiikan menetelmät on yksi tekemisen tapa. Tai oikeastaan se on jotenkin mun semmoinen niin kuin juuriajattelu, joka tulee sieltä, että se on sen kaltaista, että no ehkä vaikka just se toisto, että jotain laattaa tai jälkeä voidaan toistaa ja sitten voi katsoa siitä, niin kuin, että mihin se vie. Mutta sitten taas toisaalta mä myös niin kuin koen, että mä oon jotenkin ehkä myös aika irrottautunut siitä. Että jollain samaan aikaan se on tosi semmoinen ydin ja sitten samaan aikaan se on yksi tekemisen tapa kaiken niin kuin ohella. Et ehkä kaikissa ei välttämättä enää edes niin kuin tajua sitä, että se on se materiaali tai teos toteutettu taidegrafiikan menetelmillä ja eikä se olekaan niin kuin olennaista se, että mitä se jotenkin edustaa, vaan mitä se teos sitten lopulta on. Se on ihan sellainen pakottava tarve, se niin kuin halu saada työskennellä ja koskettaa ja väriin. Mulla on semmoinen hyvin intohimoinen suhde silleen, että se voi olla vaan semmoista voimakasta kaipuuta, jota se taiteen tekeminen täyttää. Ja mä ajattelen, että väri on semmoista hyvin välitöntä. Se viestii tosi suoraan meille. Ehkä me ei mietitä sitä, eikä mun mielestä välttämättä tarvitsekaan miettiä jotenkin, että miksi tämä väri, koska sä tunnet sen jo heti, että jos joku teos on kirkuvan punainen tai syvän sininen, niin ne niin kuin viestittää heti eri semmoista tunnetilaa. Ja oikeastaan sitten ne mun niin kuin teosten innostuksen alut voi olla silleen lähtökohtaisesti hyvin mitättömiä. Että joku pieni viiva vierekkäin, joka alun perin näyttää aika mitättömältä, niin yhtäkkiä kun se alkaa rytmittyä, niin sä näetkin, että siinä alkaa tapahtua jotain sellaista suurempaa. Ja sitten mua innostaa se nähdä, että no entä jos tämä täyttää tämän tilan, tai on se tila sitten paperi, tai
on se tila sitten niin kuin näyttelytila itsessään. Ja sitten mua kiinnostaa just nähdä se, että millaisen maailman se niin kuin voi se teos luoda. Että kyllä mä en niin kuin jää oottaa semmoista, että kuinka se inspiraatio niin kuin tulisi, vaan että se tulee niin kuin läsnä olemisella ja tekemisellä ja kokeilemisella ja hauskaa pitämällä. Mun materiaalien käyttö on tullut voimakkaasti sieltä taidegrafiikan kautta. Eli mun työskentelyssä pääasiassa mä käytän paperia, painovärejä, puuta. Ja sitten oikeastaan se paperi on ollut semmoinen niin kuin ydin ja on edelleen ydin siinä omassa työskentelyssä. Ja sitten oikeastaan aina kun mulla on joku kaipuu johonkin, johon paperi ei niin kuin yllä, niin sitten mulle tuli vaikka, että mä halusin käyttää savea, kipsiä. Kaikki mun materiaalit on sellaisia huokoisia. Ja sillä mä tarkoitan sitä, että jos sä vaikka kosketat kipsiäkin, niin se imasee heti niin kuin öljyn. Ne muistaa ja niihin tallentuu kaikki. Niin musta sellaiset materiaalit on tosi mielenkiintoisia. Et silloin se tuntuu semmoiselta yhteistyöltä mun ja niiden materiaalien välillä. Mua ei kiinnosta niinku tämä maailma, missä me nyt eletään, sillä tavalla niinku kuvata sitä teoksissa, vaan teokset on mulle mahdollisuus sellaiseen maailmaan, mitä ei ole olemassa. Ja ne teokset saa puhua, ne saa niinku oman äänen ja ne saa puhua itsestään. Niin silloin mä ajattelen just, että ne teokset on kuvia itsestään, ei jostain ulkopuolisesta. Ne ei kuvita mitään ulkopuolista. Mä olin mun uudella työhuoneella, täällä työhuoneella Helsingin Vallilassa ja se oli jotenkin supersymbolista. Nyt mua alkaa itkettää. Mutta tää oli just maalattu valkoiseksi, tai siis mä olin maalannut ja remontoinut tämän työhuoneen ja tää oli ihan tyhjä. Ja mä jotenkin olin noiden ikkunoiden eessä silleen, että vitsi, että miten ihanaa päästä työskentelemään tässä tilassa. Ja sitten mä sain sen puhelun Tampereen taidemuseolta, että sut on valittu tähän. Ja sitten mä jotenkin, se vaan tuntui jotenkin niin hullulta, että on semmoisessa tyhjässä tietyllä tavalla semmoisessa alussa ja sitten tuli se, niin kuin se mahdollisuus. Kyllähän mä oon hyvin silleen voimakas tunteinen myöskin, niin sitten muistan, että itkin ja huusin ja iloitsin. Jollain tavalla mä ajattelen, että koko tämä tila on taideteos tai koko museo. Eli nyt tässä on otettu myös huomioon kattoikkunat ja se, että miten se jotenkin luo siitä. Mä ajattelen, että se näyttelytila on ikään kuin semmoinen kehys, mihin me niin kuin katsojat voi astua sisään, että niiden ikkunoiden sävy niin kuin värittää koko sitä näyttelytilaa. Ja sitten sen lisäksi on tämmöinen niin kuin näyttelyn pääteos, joka on 8 metriä kertaa 6 metriä, joka sitten yhdistää sekä niin kuin molemmat. Se jatkuu kerroksesta toiseen. Tämä on mun elämän tähän asti siis niin kuin isoin näyttely, niin mä välillä olen ollut, että onko tässä joku hätänä, kun mulla ei ole suurempaa hätää, mutta siis semmoinen, että mulla on ollut rauhallinen olo, tosi inspiroitunut ja innostunut ja ehkä myös, koska tämä on niin valtava, niin sitten mulla on ollut semmoinen jotenkin ihana olo siitä, että tähän mukaan tulee vanhoja teoksia, jotka on jotenkin semmoisia tuttuja ja jotenkin niissä on semmoinen tuki ja sitten näitä uusia teoksia, jotka taas on sit voimakkaasti nimenomaan tähän tilaan inspiroituneita. Että oikeastaan mä oon sit vaan koittanut tosi aktiivisesti antautua nytten niin kuin nautiskelemaan tästä taiteen tekemisestä. Ja koen myös, että siinä on niin kuin onnistunut, niin on ollut hauskaa. Joo.